Kiitoksia Leena. Eli on tosiaan Niemisen Markku Hyvinkään kaupungilta ja tämä otsikko Kylien tulevaisuus varmaan sitä kautta vähän mulle annettu, että itse asun kanssa tuolla maaseudulla Hyvinkään Myllykylässä ja ehkä näkökanta lähtee vähän sieltä päin myös liikkeelle. Ja jos lähdetään ensin tästä kyliin kyllä tulemme, mutta lähdemme vähän isommista ympyröistä liikkeelle, niin että suurten kysymysten äärellähän tässä olemme. Maailman ylikulutuspäivää vietettiin tänä vuonna 27.9. eli silloin oli tämän vuoden biologisesti uusiutuva maa-ala käytetty kertaalleen ja siihen liittyy myös tämä uusiutuva energia, että maailman mittakaavassa se jonkinlaista ongelmaa on aiheuttanut, että on peltoja kautta otettu ruoantuotannolta, jouduttu ottamaan bioenergian käyttöön kautta sademetsiä jouduttu hakkaamaan. Niin maailman mitassa ongelmia liittyy kyllä tähän uusiutuvaan energiaan. Mutta Suomen mitassa näkisin asian positiivisempana, niin kuin Leena tuossa vähän jo viittasi niin, eli Suomessa sekä metsäpinta-alaa on hyvin paljon, myös peltopinta-alaa. Ja perinteisesti tämä metsästä on täällä elinkeinoa kaivettu ja metsästä on myöskin energiaa kaivettu, että tässä ei kovin kauas taaksepäin tarvitse mennä, että kaikki toimi täällä Suomessa vielä puulla, sekä talot lämpeni, junat ja laivat kulki puulla, niin edelleen sota-aikana jopa kuorma- ja linja-autot. Ja täällähän yksi häkäpönttöauto myös näköisellä on. Niin itse tosiaan näkisin niin, että Suomen mitassa ja syrjäkylien mitassa niin tähän sisältyy kyllä hyvin suuria mahdollisuuksia tähän bioenergiaan. Eli ihan jos pienessä mittakaavassa ajattelee jotain kyläkouluja kautta muita, niitä monessa paikassa on jonkinlaisia hakeyrittäjiä, jotka lämmittää niitä, että se on hyvin viljelijälle, vaikka että kesällä on viljanviljelyä, talvella sitten on vähemmän kenties tekemistä muuten, niin voi elinkeinoa saada siitä, että vastaa muun muassa vaikka muutaman kyläkoulun lämmittämisestä toimittaa sinne haketta ja ylläpitää niitä